Taas mennään jengi, se on Jakelahdessa täällä ja tänään tehdään jotain mitä meitsi on ennen duunannut. Mä oon kova sporttia ja mä oon pelannut lätkää, futista, käytännössä aika monta urheilulajia meitsin kanavalla, mutta tänään testaa jotain uutta, nimittäin meitsi ajaa tänään ravikilpahevosella. Pidemmittä puhetta lähdetään tsekkaamaan meitsille ajopuku ja hevonen, millä meitsi tulee ajamaan. Let's go! Nyt ollaan saavuttu tolleille, käydään tsekkaamaan vähän, että mitä meininkiä täällä on. Morjesta! No niin, morjesta, morjesta. Parkkali Jaakko. Terve, terve. Hoffren Ilkka. Elikkä sä oot ravimestari. No kyllä, näinkin voitaisiin sanoa, että me valmennetaan ja ajetaan hevosia. Okei. Okay. Siistiä, että pääsit vähän neuvoon meitsiä tänne. Siis sait itsekin kilpaa. Kyllä, kyllä. Okay. Mua kiinnostaa heti, että millaista on niin kuin ajaa kilpaa hevosella. Jännää hommaa se on, että se on kilpailumeininki ja sitten vielä se eläin siinä mukana, niin tosi kiva homma. Okei. Vauhdin hurmaa. No varmaan, kun siis mun ainoa kokemus niinku, tiedätkö, on niinku, raveista niinku se, että mä oon veikannut tiedätkö, rahaa jonnekin hevosen. Okei. Tai se, että mä käyn junnun kattoon, niin mä oon niinku, tosi pihan tästä. Okei. Jäpäneuvoa mua tänään vähän hommissa, miten meitsi kuljettaa niinku, hevosta ja samalla päästään valitsemaan meille hevonen. Saanko mä ihan ite valkkaa niinku, käytännössä minkä vaan? No täältä vaan katselit, mikä näyttää parhaalle sun silmään. Okei. Tos on kyllä hyvän näköinen äijä. Se on jotenkin tommonen aika tumma. Kyllä. Tumma. Ui, hyvä, kun mä melkein uskallan koskea. Ei niitä kannata pelätä. Siis oikeesti pakko sanoa kaikille katsojille, siis mä oon oikeesti niinku neiti hevosten kanssa. Mä oon tosi vähän niinku hevosten kanssa tekemisissä. Toi on aika voimakkaan näköinen. Moi, mikä meininki. Tää on aika loppu tää. Ja siis tähän sanois niinku DJ Kusmani, että syken nolla aivan loppu. Se makaa tuolla. Se on väsyneeksi ajettu jo. Mut meitsi vois salee duunatta. Okei. Sitten lähdetään sillä kokeille, että mennään vaan haalarit niskaan ja sanotaan tytölle, että lyö hevosen valia ja sinne lähdetään päästä. Äijällä on ylivoima, sulla on tommonen kilpavaunu. Ei, joku tääkin on reenivaunu. Kilpavaunussa ollaan niinku tossa metrin päästä perissä. Okei. Okay. Se on varmaan aika hullu tunne, kun sä painat tähän ja tossa jengi huutaa. Joo, niin. Joo, ja kato, nythän mä etän ihan hölkkää, kun vetään 60 joka puolella hevosia kuule jonne, niin... Joo, se on kyllä varmaan hullu. Joo. No. Come on! Eikö siellä nostaa sit, kun oot voittanut, vähän kättä ilmaa? Joo, totta kai. Joo, joo. Painetaan Villen kanssa bulilla. Unohtu laittaa noin blehat päähän. No ei se mitään, siristää silmiä. Oi hiljaa ja vähän hiljempaa. Hiljennä vaan vähän, väät vähän ohjauksessa. Ui, tahtaa kyllä. Eikö? Härski kun tää alkoi. Eikö oo huimaa, kun voi nostaa tää paska. Se on vähän. Veli, mitä sä oot syönyt, kun Täällä mennään. Tässä ollaan pari kierrosta heitetty ja me painetaan Villen kanssa aika kovaa. Ja pakko kyllä sanoa, että tää on aivan oma hommansa. Kyllä pitää niinku nostaa hattua kaikille, ketkä duunaa, koska ei oo helppoa, mutta on tää kyllä ihan hauskaa kaikin puolin. Hyvä meininki joka tapauksessa. Kädet ihan niinku hapoilla ja aika lailla paskat housussa, mutta ei nyt ihan, mutta melkein. Melkein sylissäkin. Niin. Ilkan sanoen paskat melkein sylis, meidän äsken tulla, kun Ville painoi tuossa rupsautti pari kertaa. Tää on ihan hauska. Taas mennään rahan takia. Oi näin. Jaakko Parkkali vaunussa numero 3 kuljettaa tällä hetkellä hevostaan nimeltä Ville Vingutin. Tulee vastapaa, laitetaan erittäin hienosti. Tällä hetkellä täysin jokimauta, aivan täysin ääneen. Mitä tapahtuu? Jaakko tulee, oi vähän veittää. Oi, nyt tulee paskaa, tulee silmä. Oi, Jaakko tulee. Silmi ei se mitään, Jaakko taistelee. Miks sua hevon? Nelinkertainen maailmanmestari Jaakko Parkkali menee. Ja näin täällä mennö. Come on, jokimaa! Kyllä tässä niinku oikeesti soija tulee. Eikö oo? Kyllä tässä niinku hiki tulee, että vaikka jos tän painaa sit tästä 10 kertaa ympäri, niin veikkaat kädet aika pumpissa ja hirveä soija. Minä ajan pyöreästi 100 kilometriä päivässä hevon. Joo. Se on kyllä paljon. Joo. Se on kyllä keli kuin keli vielä, että ei se. Joo. Nyt on blehat pääs mua ja näistele mikä. Näin! Nyt mentiin ohi hei! Brrrr. Ei jumalauta, nyt muuten... Koko ajan mennään vaan kovempaa ja kovempaa. Ai ja ihan komea. Joo. Huhhuh. Nyt heitetään Ville talliin ja hepat talliin. Ja... Se oli siinä. Huhhuh, mitä touhuu. No niin, se oli semmoista.
Hyvin meni. Menikö oikeesti? Yllättävän hyvin. Ajomääriin näin, mitä sä oot ajanut tuossa muutama ringin, niin meni aivan helvetin hyvin. Joo, ja siis, niinku, siis kyllä mäkin kaikenlaista niinku urheilua on tiiätsä, kokeilu. Mutta tää oli ihan uusi. Kyllä mä niinku sanon, että kyllä mä tuun mielellään uudestaan. Ei mitään. Ja sit tää on vähän semmoista sama, että jos sä meet niinku jäälle pelaa lätkää, niin kaikki unohtuu. Niin sama tos. Kyllä. Sä vaan oot siinä vaunus, sä et mieti mitään muuta. Koko ajan keskityt siihen, kyllä. Niin ja meet koko ajan. Niin kyllä toi niinku oli kyllä. Yllättävän hauska. Oli, se on hyvä homma. Kiitos Ilkka paljon. Kiitoksia. Tsemppii. Meitsi tulee väijyä, kun äijä on tuolla kisoissa jossain. Näillä mennään. Todellakin. Hyvä. Käydään nopeasti vielä heittää Villelle läpät ja porkkanat. Täällä on hyvä meininki, siis täällä talleen. Täällä mimmit painaa duunia. Pesee noita hevosia. Muuten härskin näköis, kun pestää hevosta. Annetaan pikku porkkana tästä Villelle. Ota siitä. Noin. Noin. Noin, noin, noin. Hyvä Ville. Silloin oikein kato letti tässä. Ville on ihan swagges. Onko? Niin, Ville laittautu mua varten. Ai että. Tämä maanantai-video alkaisi olla tässä. Oli yllättävän hauskat hevostelut. Ja meitä tulee tänne aika nopeasti backiin, nimittäin tuossa kulmassa minun meet and greetini tämän viikon sunnuntaina 2.7. Mut on tosi paljon kyselty, että milloin mun on meet and greetii Lahdessa kotikaupungissa. Milloin sua voi nähdä Lahdessa, koska sä kuitenkin asut täällä. Niin nyt siihen on mahdollisuus. Tuu mestoille, nimmareita, kuvia, heitetään läppää, kaikkea siistiä. Mennään seuraavassa videossa. Uskallatko mennä katsomaan somea? Yeah.